No niin, moro YouTube, mennään heti aiheeseen, elikkäs nyt toistaan servu-esittelyvideo. Nytten. Tää on Hiekkalandia-serveri, minä tykkään itse. Tämä on aivan mahtava serveri. Tässä on niinku info ja portaalit niinku. Tulkaa sit kattoo. Ylläpito ja kauppa on tuolla. Tän omistaa... Kuka vittu se oli? Ei ku MR-osku. MR-osku, wait. Niin, MR-osku Pro. Ja MR-01. Ja vaaraomistaja Timppa 34. Joo. Ja sitten PayPal-osto. Voit ostaa vipit PayPalilla. Tässä on nää vipit ja nää. Ja tässä on näitä logoja ja niinku pixelartteja. Tulkaa sit itse kattoon kun tuutte servuun. Et meikä tykkää ainakin pelailla tää. Et no, mennään vaikka kautta homeen. Voi vittu, mä en setannut mun beissi homeen. Voi vittu. Voi vittu. No ihan ei ketä vittuakin kiinnosta. Mä teen uuden beissin sitten. Ja en tiedä mikä hosti. Joku hosti ei ainakaan lagaa niinku huomaatte. Tulee heti chat ja kaikki nää. Et toivottavasti viihdyt. Tervetuloa. Et ei tässä mitään muuta. Se olisi niinku... vois mennä kyllä kattoo. Tai näyttää teille nämä portaalit. Goldeable PvP. Tää näin. Mennään tänne. Tää on niinku PvP, jos on Goldeable. Täällä on niinku kaikki ilmasta. Saat nää potot ja kaikki. Siitä armorit ja nää saat ihan niinku tosta. Näin. Miks noi on chainmalit? Onks nää? Jaa, nää on vähän kussu. No, mä ilmoitan näille ylläpitäjille. Sit sä saat tosta miekan. Sit sä saat tosta pari niin paljon kuin haluat. Sit noitakin niin paljon kuin haluat ja näitä mä en tartte. Sit sä vaan drinkkaat potun täällä näin. Täällä ei oo nyt yhtään pelaajia kun... Niin. Tiedätte varmaan syyn. Sitten tänne vaan tuut PvP:tten tälle. Kuole paskaa. Et joo. Sitten mennään takas spawnille. Ja... Joo, kunnostetaan vasta. Siihen tulee Creative. Sitten tänne tulee jotain minipelejä varmaan. Sitten täällä on Netheri ihan perus. Joo, nyt mun netti tai tää servu lagas. Juu, jompikumpi. Joo, servu lagas vähän se. Ei, kato, nyt sinne pääsee taas. Et, ei tässä mitään. Hyvä servu, tulkaa ihmeessä pelaamaan. IP tulee deskiin. Vois näyttää sen kyllä tästä vielä. Tos noin. Toi IP. Mutta kuitenkin mä pistän sen deskiin. Ei tässä mitään muuta.